Jääkiekkoilun liigamestaruus oli tänään katkolla Turussa. Ja jos haluatte säästää jännitystä TV-lähetykseen, niin nyt silmät ja korvat kiinni 48 sekunniksi. Me näytämme, miten kamppailussa kävi. Hei setä, vedä voiton, sä pelet jo urkuun tee. TPS, TPS! Ei tullut vastustaja turhaan tänne Turkuun. TPS, TPS! Saa kohta nähdä, kuinka oma verkko heiluu. Nää Obon omat porukka tarjuu. Vaik joskus kesken matsin hierojatkin huutaa. Maali, maali, maali se on, maali se on. Hunajata, hunajata, hunajata mulle. Hunajata, hunajata, hunajata sulle. Oh,